Keiteleellä Olli-Pekka valmistautuu viemään polttoainetta työmaalle. Meillä on tuolla 5000 litran säiliö ja tosiaan me viedään tällä kärrillä mehtään polttoaineet ja kesällä sitten toki kantourajat samalla. Niin. Nyt tankataan koneet. Tässä tultiin eilen jo uudelle leimikolle ja tässä ruvetaan tätä koivikkoharvennusta tekemään. Niin, tankkaillaan koneen valmiiksi tässä risteyksessä. No siihen semmonen 1000 litraa vähän reilu menee tuohon. Mullakin oli aikaisemmin tuossa lavalla 400 litran pytty, mutta joka toinen päivä sillä piti silloin tuoda. Tämähän kestää meillä viikon tuo touhuta. Että yleensä perjantaina iltaturin mies sen täyttää sitten. Luulen, että tämä koivikko on siinä 30 vuoden kantturoissa. Tässäkin on suhteellisen hyvä kohe. Meillä on suoraa eikä ole mutkasta eikä lenkko. Niin tähän kyllä saadaan ihan nätti koivikko aikaan. Pakkasia on pitänyt. On joutunut muutamia pakkaspäiviäkin pitämään. Ja nythän tuo näytti taas loppuviikolla, että kirrii tämä pakkanen. Nyttihän täällä on joku 15 korvilla keli tällä hetkellä. No myö on 2-5 pietty että jos sen yli menne, niin sitten ei lähetetä. Siinähän tahtoo sitten jo koneet ja harvennusjälkikin karsii, että ne karsiituu nuo jäävät puut sitten. Maahan on jotakuin niin aika hyvin jäässä, että tietysti pitää nyt enempi koittaa vaan saada latvusmassaa tuohon uralle, että ei juuret särkys ja muut. Että tosiaan on kyllä niin vähän luminen talvi, että en muistakaan, milloin olisi näin vähän luminen talvi ollut täällä. Keväättä kohti ja mikäpäs täällä. Hyvät on ilmat. Tehdä puita. Purut tyveltä pois ja puuta pitkälle.